Tulos täältä. Kosmaijasta tärinät tyypit esittää mulle käännöstä. Taitolaji niinku Röstö R:ltä. Normipäivä taivas kallio, sitä tänään joku varmisti. Jack Danielsin alas pistin. Pesen tiskit, jos etit mun diskin. Kiksit ei pelkäst hitsist, parempi täällä päin. Äijänät etsimässä naamapäin. Kolahtaa ku bongi, se on normi. Red Bull vodkaa, baaren alta laito. Se pommi, Tommi on loma aina, se on dopey. Hulk perus sitä Johnny. Nopeammin palot alas kuten Gobi. Koriksen kaa se on smokki. Räjähti Chernobyl, aivan nosta uusi skouppi. Normisti se koitti. Puhelikin hävis, se on mun ainut houppi. Eli zonit, mushroom coneit, palaa niinku tuuttis, se on aito smoke.